Kaiken takana on katajan Janne ja Tonaliin purkki. Nimittäin mä olen tämmönen lievästi pullukka jätkä ja mä haluan olla sellainen tiukka ja Timmi. Mä olen ryhtynyt käyttämään Tonaliinia ja katsokaa, tuloksia näkyy jo. Mutta kun jatkan käyttöä, niin ensi kesänä mä olen aikamoinen rantaleijona. Tehokkaan Tonaliinin löydät apteekeista, luontaistuotekaupoista ja hyvin varustetuista marketeista. Jos ei tullut vielä nimi mieleen, niin mä laulan sen. Tonaliin!